No niin, hyvää iltakapsea. Me kuvataan uutta reality-tv-ohjelmaa Subille ja sen... No niin, miksi on noin sekaasen näköinen? Älä huuda mitään sieltä. Niin? Ja minun nimeni muuten on Antti Tommi. Juontaja. Anteeksi Antti. Juontaja Antti Tommi. Hei seitä. Ja tuolla kameran toisella puolella, käännäpäs kaverimies siitä vähän pikkasen. Sieltä löytyy kameramiehemme Antti Järvelä. Aplodit. Noin. No. Nyt menee vielä zoomissa ja nyt kohdalle. No niin. Sitten meiltä löytyy ohjaaja. Ohjaaja. Ja Terence the... Niinku ohjaaja englanniksi? Producer. Ei joo, kun se on tuottaja. Director. Anteeksi. Terence the director. No. Yeah. Ja sitten on täällä Mary the cat. Producer. Yeah. Ja todellakin, mitä me teemme? Elikkä menemme läpi Suomen. Kuvataan uutta sarjaa tosiaan Subille. Sen nimi on Dokataan Suomi. Sitä varten juontakin on ottanut pikkasen maistia. Sitten tohtii puhua näille asioille. Kukaan muu ei oo ottanut. Ei suinkaan. No, jos tuo kameran kuvaajan käsi värisee, Antti, hieno mies. Hieno mies. Se johtuu laivasta. Eli uutta dokkaria kuvallaan. Tulee olemaan menestys. Ihan varmasti taattu. Ehkä. Jyrkkä ehkä. Positiivinen ehkä. Tax-free-juomiahan ei saa juoda hytissä. Tax-free-juomia emme juo hytissä. Ei, nämä on ostettu maista. On. Sellaista saa myös maista, muistakaa se asiakkaan. Anteeksi hyvät katsojat. Näin se on. Te maksatte meidän palkan. Kuvataan uutta ohjelmaa Subille. Joo, ei Semmonen kuin Dokataan Suomi. Joo. Ja nyt on versiossa Ruotsin laiva. Joo, ei. Kiinnostaako tulla mukaan? Ei oo takuuta, että tulee TV:ssä, mutta me ei päätetä siitä. Me kuvataan. Me dokataan. Meille maksetaan siitä, että me tullaan ja kuvataan kaikkea ja haastatellaan. Ja juodaan itsekin viinaa. Se on reilu sopimus. Kiinnostaako? Myöhemmin. Okei. Katsotaan myöhemmin. No, mutta onko se vähän Then you're coming over here. Sport. I'm living in Finland. I wanna going to Sweden with boat. So how long are you going to stay over there in Sweden? I'm living. How long? Yeah. Maybe Sounds 2 very or strange, baby. Okay. Okay. One day is That was the main purpose for you to come here on this boat to go to Sweden. So usually when people are coming from Finland to Sweden, they just like to have some fun and party in a boat. But you're going to Sweden, so what do you think about Finnish people drinking booze and Finnish people is liking to drinking and röking. Lapin kulta and Karjala. Karhu. Karhu. Well, at your home you don't drink at all. I am drinking Are you drinking at your home? paljon. Karju. Olut. Are you drinking Mä pidän asun Suomessa. Yeah, but are you have you same drinking culture than we? Joo. Mä ostan 12. Ei 12. 24. So which is the country where you come from? Mä olen kurdilainen. Kurdi. Joo, between Turkey
And? Irakilainen. Okay. We know Sir Travis. Mä puhun We are kurdia, arabia, elementary school where the country is. Ja Suomi. Vähän suomia, vähän ruotsia, vähän englantia. But I can say, I can speak in Finnish. But you understand. Mä puhun suomi. Mä yritän puhua suomi. Koska mä asun Suomessa. At your home, is it same like you go on a ferry trip and drink some alcohol? Is it, you have your own Viking line? What? Do you have your own Viking line or Silja line? No. No, what? I thought all countries have their own Viking line. You don't? All country is half. But you aren't from Africa. No, I'm not from Africa. Yeah? I'm from Asia. I'm Asia. Still, Asia. you don't have Viking line Viking line. or Silja line. We have The not. ferry is full of alcohol. We have. You know these ferry boats full of alcohol. Yes, we have not share in land, in my country. You like to drink, and you can't drink at your home, My country so you have is to lovely. drink here. Maybe we should go. Kokoontukaa tähän, murtaudutaan tähän kämppään kerran. Noniin. Huumeiden käyttäjät on siellä sisällä. Saatana. Rynnäköllä sisällä. Mä oon swattiin. Mun merkistä heti kun tu toimii. Oi sillä päänsä. Frag and clear. Onks tää väärä hytti? Se on väärin päin se juttu siellä Ei vittu. hässäkässä. Nyt se on vielä enemmän väärin. Pistä Sani, mä menen rynnäkölle. Ei noin päin. Pistä Sani, mä menen rynnäkölle. No niin päin. Vittu riksut lentää. Oi Vittu tää Antakaa mennä. Antti Tommi jälleen täällä. Ja, tässä saa hyvää päivää. Antaa mennä vaan. Haastateltavana tässä metallimiehiä. Ei, mikä sun nimi on? Matias. Haastateltavana Matias. Ja. Joka tää Suomi-dokkari jälleen. Mä en näe Menossa. kebalit täällä. Käytkö usein ruotsalaisia? Sano, että en nyt kovin usein, että tää on niinku toka kerta toisena vuotena, että nottaa, että toinen kerta toinen kerta niinku, että uuden vuoden laivalla. No niin. Tosi jännä juttu. Kavereiden kanssa kenties liikenteessä hauskaa pitämässä Ruotsiin menossa. Mikä on matkan tarkoitus? Ei ole, mutta tämä on ja on off meni. No joo. Mitenkä tulitko viettämään joulua kenties? Nyt on joulupukki ja kaikki tontut on ajankohtaisia. Vittu tontut toimii meiningissä. Tontut toimii aina. Joo, tontut toimii aina ja Mutta missä on herran tonttulakki? se on siellä niin teikäläisen tukoinen. Joo. Oletko ollut yötä tämän herran makkarissa? Taidamme olla tuttuja. Katonkin toi tutun näköinen jantteri. Olemme ollut tuttuja. Mitä uuden vuoden suunnitelmia näin? Minä olen uuden vuoden töissä. Töissä, joo. Olen joo. pahoillani. Se on harmi, Vitu harmi. Aivan höysti. Muuten on tosi kiva juttu ja... Sano nyt saatana! Kerro terveisiä Suomen kansalle. Perkele! Suomen kansalle terveisiä. Vittu minä tapan kaikki! Antti Tommi päättää lähetyksen tähän.